Heinäkuussa tuli eteen tilanne, jossa jouduin realisoimaan omaisuuttani. Muun muassa auto piti myydä. Tutkin netistä nämä autokauppaa käyvät liikkeet ja siellä tuli vastaan autokilpailutus.fi. Päätin kokeilla sitä, tutustuin ohjeisiin, kävin ulkona ottamassa kuvat, täytin lomakkeen ja lähetin lomakkeen kuvineen ja hintapyyntöineen eteenpäin. Samana iltana sain peräti 2 tarjousta ja seuraavana aamuna 3. Näistä yksi tarjous ylitti jopa sen hintapyynnön, mitä itse älysin pyytää. No, tartuin siihen luonnollisesti ja otin yhteyden ostajaan. Sain sovittua meille sopivan toimitusajan ja auton noudon ja sain hyvät ohjeet Traficomin lomakkeiden täyttöön, jotka olivat minulle vieraampia. Nouto ajoittui perjantai-iltaan, joten jouduin maksusuoritusta odottamaan viikonlopun yli, mutta koska kyseessä oli tunnettu autoliike, en ollut huolissani ja rahathan tulivat maanantai-aamuna sovitun mukaisesti tilille. Olin suorastaan yllättynyt, miten sujuva ja helppo tämä autokauppa loppujen lopuksi oli. Turhalta renkaan potkinnalta, tinkimiseltä, koeajoilta ja kaikelta muulta autokauppaan liittyvältä sälältä vältyttiin. Voin suositella autokilpailutus.fi:tä lämpimästi.